Hei. Tänään on tällainen opetusvideo. Minulla on tällainen Vogue-lehti, josta on ottanut kuvia. Ja näytän sellaisen kivan tekniikan. Tämä on kynttilä, candle. Ja olen tästä kynttilästä ottanut tätä. Ja tämä käsitellään. Ja kun se on laitettu, otetaan akryylimaalia. Pensseli. Ja laitetaan tähän päälle. Näin. Se on sitten tämän näköinen. Ja mä dry. And here is a dry. And now you can careful. Okay, and here is some very cool pictures. I like very much. Bye.